No niin, nyt ruoka on valmista ja tällässä siitä tuli sitten. Tällaista herkkua siitä sitten tuli tosta sapuskasta ja ei muuta kuin ääntä kohti vaan sapuskat naamariin ja näillä mennään tätä iltaa kohti sitten mukavaa tiistain illan jatkoa kaikille ja ei muuta kuin sitten tähän vähän laitetaan tällaista Heinzin chili ketsuppia joukkoon. Niin. Jos ei tällä jaksa sitten iltaa kohti ja tulevia viikkoja kohti sitten, kun nämä vapaat on ohi tässä, niin, tai tämä yksi vapaa on tästä ohi, tämä tiistai ohi tästä. Jos ei tällä sitten potkua löydy loppuviikkoon, niin ei sitten millään. Semmoinen tapaus tällä kertaa, että niillä, näillä mennään nyt eteenpäin tällä. Tällä mennään eteenpäin ja ei muuta kuin näihin herkullisiin tunnelmiin. Maistuisi varmaan sullekin. Tähän. Onpas hyvää. Vie kyllä kielen mennessään. Huhhuh. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tähän.